yliajokorvauksia. Ai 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 ai. Sain Vilimille. Kimalainen kyytiin, niin mennään vähän neuvottelemaan tosta äskeisestä. Hei tuo... Löytäkö sitä mä nuo... 3 miljoonaa, tai itse asiassa 2 900 000. Että sillä tavalla. Mutta, että kun käymään tossa noin, niin me neuvotellaan vähän. Hetken aikaa. Ei oikeesti tehnyt tota taas. Voi vitun kyrpä, vittu kun me mennään sitten vittu mihin ammun sen sata. No niin, se on auki. Huono penkki. Pissaatko se sinne vai? Joo, Mörrön toimisto. Oi, sori. Joo, hyvä. Ja näppäimistöllä kanssa. Mörröllä on kukaat kasteltu. Tämä Mörkö vaat on puhelinnumeronsa. Tiedätkö sen muista? Iloo! Meillä on sille virkavalla numero viestit, että Mörkö, kukaan ne ovat nyt kasteltu. Onks tuu peili vai mitä nyt tuossa? Piki! Yes. No niin, mahtavaa, ovet on kiinni. Tyytät tykkää pojista ja pojat tykkää tyytästä, vaikka tyytät välille. Sitten tää ei kuulu kiinnostaa. Ei oo näkynyt, mutta tuota avattu tuon oveen, kun pitäis päästä ulos. Onko joku teistä Allu Kiivalainen? Ei oo kyllä, se taisi... Onko se tulla autossa? Mitä? Näyttäkää henkkarit ja kaikki. Mitä helvettiä? Kuka näin on väittänyt? Mä soitin tossa tota... Ei ollut henkkarit kengissä. Ovi mutta... auki, blondi, taas sulta lähtee tukka. Mistä ne voi tietää, millä me ollaan tullut? Ota iisisti. Älä nyt metkää. Mene vaan. Siellä auki on ollut. Tule. On se auki. Tule vaan tänne. Tyttö. Tule vaan tänne. Ulos. Tule. Tchet. Otetaan sulta tuon varustelpöä tuosta poikke. Noin. Laittaisi tuonne roskiin. Missäs Mörkö menne? Sanoin, että sillä menee 15 minuuttia, että se tulee tänne. Viimeisin tieto, mitä sä sanoi sen puhelimeen. Okei. Minneks se sun partiokaveri lähti? No, eikö se mennyt tosta ovesta tonne alas? Joo. Hannu, tuppas tänne ylös. Tää on vähän monimutkaista nyt tää tilanne. Siis... Kaunis nainen. Tässä on dilemma. Kato taas. Mie vaan taas tosia... radion pois. Rauhas, mä en tee mitään. Joo, älä tee. Sä voit toisen varpaita tolleen aikaa. Missä sulla on tossa? Mä mietin, pitäisikö soittaa poliisi, kun siinä on tyttö hädä. Ei. Niin. Kiitos. Tule kyytiin. Joo. Hannu, Allu ottaisi tuon aseen rippinaikkoisen. Tule vaan takapenkille. Aseella. Kuka lähti? Aseella kyytiin. Nyt se lähti pois. Voisi tulla tässä radioja, mutta täkkäri. Onks sit avannut sen oveen, kun me pyysin? No,
Ja vaan ystävällisesti tottelee, mitä esimies kysyy. Saatana, tiedätkö mitä se teki mulle tänne? Se ensin ajoi yli, tai itse asiassa ei se vaan se tyttö, mikä sulla oli tuskana, ajoi yli. Ja sitten nyt neuvottelemaan korvataksen, niin jättänyt kävelemään, jumala. Ei. Jos esimiesten tekemiset kostetaan aina niiden alaisille, vai kostettaako ne niiden kädet? Laitetaan sulle nuo. Kihvelit tuosta rantteessa, noin. Ei saatana. Ettei mitään tyhmää. Ai vittu. Mene herra jumala. Menneeköhän mulle tää tyttöjen koko? No, sulla on kyllä semmoista rynttät, että ne kyllä saattaa mennä. Mitä muuta sanoa? Oho, on nää karujot. No aika maskuliinisesti. Joo, mikä on vaan sulle oveen tosta hetki. Ja toivon, että ainakin puhumalla tästä nyt selvisi. Kyllä sinä varmaan hengissä sä mietit, onko se väärin tulle kosta sitä, mitä tuo merön kyrpiäinen aina tekee. Tuossa on niin hankala saada aina välillä kiinni. Älä nyt alle ja voi vittu just! Voi vittu mikä tonttu! Tuo oli kyllä vahinko ihan oikeesti. Ajoin vahingossa just se poliisi yli. Ei perkele, nyt tästä tuli joku murhahomma. Voi vitu. Tää nyt ei oo yhtä hyvä keissi. Nyt meni, nyt tää vähän kyllä pusii tää meidän. Tää ei kyllä homma. Vittu kun se justiin siis saatana pomppas. Vittu tietenkään ollu sitä kopteria täällä. Se on ollut se teikäläisen pelastus nimittäin tähän tilanteeseen. Mm. Jaa, mutta mä toivon, että se olisi ollut siellä. Mä olisin nimittäin laskenut sinut sinne menemään, joo. Onko nyt on sun tilanne näin? Huonolta, poliisiapurenkka. Ja mun kohta telotan tän pitun tyttären häkyyt. No sillä vähän. Ei mulla on vaihtoehtoja. Mikä vittu niitä vaivaa, no, kun kaikki kukaan? Voit kysyä ihan huijan porukalta, minkä takia ne ampuu. Loista ampuu meikäläistä, miten luotan tuon tytön. Menossa haakka. Vittu tää eskaloitu jo pahasti. Voisitko nyt vittu toimia? Päästäkö mä kanallia tuolta ympäri ajaa? Päästä.